ollaan tosi vireissä kaikki täällä. Mäkin on selkeästi niinku, eikö se olekin niinku sellainen kirkkaampi? Olet se suorastaan säteilet. Säteilet. Se johtuu kyllä tästä, näin, tästä lampusta. No mutta hei, jatketaan eilistä kilpailua. Jatketaan. Niin, tilanne tää nyt ihan musta, mutta meidän peruskilpailija Kataja Janne. Hei vaan ja hyvää vapujälkeistorstaista. Tänään kun sä pingvinin näet, räpylöitää sen läplättää. Haluaisin vetää vaan laulua tähän. Niin ja Eskolle piti laittaa terveisiä, kun Eerikäisen Eskohan on nyt joutunut tässä olemaan vapun jälkeen tuolla piuhoja pistämässä ja yhdistämässä ja hoitamassa tätä tekniikkaa, että kyllä kaikki toimii. Et jos joku menee pieleen, niin se on Eerikäisen vika. Esko ajaa lähetystä A-studiosta. Terveisiä Eskolle niin vaan sinne seinän taakse. Eskolle hirveästi terveisiä, joo. Hienoa. Eli, ja sitten, ja ihana Olavi Uusivirta, moi! Moi! Olen nähnyt Janne Sedän kylvyssä, ihanaa, voi jopa nähdä kuinka pohje siellä vilahtaa. Mäkin halusin laulaa vähän tota... Hienoa! Aivan, joo, koska Olavihan on laulaja etupäässä niin. Myöskin, muusikko ja näyttelijä. Ja... Mä haluan myös aina laulaa, kun semmoinen mahdollisuus suodaan, niin kuin Jannekin tuossa. Niin, sama. Ja kun mä en voi niin omassa lähetyksessä laulaa, kun niin. Olisin liian narsistista. Mutta oli hienoa, sä oot tuo, niin kuin, tiedätkö sä, 2000-luvun Emmaa Numminen tuolla niin, biisissä. Kyllä. Hieno. Paitsi Emmaa Numminen on itse 2000-luvun Emmaa Numminen. Niin. Mä tapasin Mauri Anteron tuossa ihan muutama viikko sitten. Ja sehän on elämänsä vedossa. Sehän, ne oli Pedron kanssa keikalla ja mikään ei ole muuttunut sitten 60-luvun. Aivan ihana. Sä olet ihana. Oman aikansa M.A. Nummisen oman aikan poika. Kyllä, se on totta. Vai miten se nyt meni? Miten se meni? Olipa väsynyt juttu. Noniin, joo. Mä en kuullut, kun mun piti sanoa nimittäin, että Olavihan voitti eilen. Tai johtaa. Woo! Niin, aivan. Tiedot vaan teille muillekin. Pitää huolta, että mä ylpistyn nyt tässä. Mä yritän niin kuin suitsia kaikin voimin. Okei. Ja sitten Marja. Ja, no, siis Kekkonen, toimittaja. Kyllä. Luojan armosta täällä Suomipopilla. Niin, vai? Ihan ja hermostuneena joku on niin hankalia ollut nämä mun kysymykset, niin vielä helpotan. Ihan hermostunut omista kysymyksistä. No, niin, no siis hermostunut tästä seurasta, että kukaan ei hiffaa näitä asioita, mutta mä helpotan vielä entisestään. Niin, niistä muista nyt hänellä on yksi sana nää vielä. Äsken, jo eilen oli kaksi sanaa. Että se ei aina hei helpota. Mikä se oli se eilen, missä oli vain kaksi sanaa? No, suoristava kulkupeli. Mankeli. Ihan aivan looginen. Niin. Kyllä, joo. Ja todella looginen. Ja me Jannen kanssa mietittiin, että me mennään jonkun mankelin läpi. Loogisen mankeli. Joo. Hei, no mutta näillä mennään. Aloitanko? Joo, ole hyvä. Okei. Okay. Jannella aloittaa. Pääti tempasta ja vetästä jokerin. No niin. Eli täällä on jokeri ja kuori aukeaa tästä. Eli tästä tuplapisteet? Tulee. Jos, ja miinusta tietysti myös. Okei. Okay. Niin plussat ja miinukset. Sana tulee tässä ja vihje kuuluu näin. Oi, meinas lähteä läpät korvista, tai piuha ei riittää. Vihje kuuluu näin. Tämän makean perässä on napakympin isä. Tai tämän napakympin isä. Tämän makean ja syötävän perässä on napakympin isä. Loistava. No. Loistava, hei oikeesti, nyt miettikää. Siis tämän makean syötävän perässä on napakympin isä, eli onko se sitten Spede, se napakympin isä, jollain tavalla? Ei, kun in a way. Oli kymppitonnin. Ei, kun napakymppi on niin. Niin se oli. Ja mulla menee. Siis ja napakympi isä. Sä nyt niin kuin et on napakympissä. mä luulin koko ajan, että mä oon napakympissä, että mä odotan vaan sitä, että vaihdetaan paikkaa. Niin. Että koska vaihdetaan paikkaa ja missä on se herra X. Niin no. Tai neiti X. Mutta siis napakympin isä, eli Kari Salmelainen, eikö niin? Vai Kaitsu? Kumpi on napakympin isä? Mun lemppari on siis Kaitsu. Niin. Joka aina mutta minkä perässä on Kari Salmelainen? Siis jonkun makeen perässä. Mm. Onko se niin kuin jotenkin kakun perässä on Kari Salmelainen? Oliko se joku syötäväkin? Vai jonkun, niin. Oliko se syötävä makea? Tai makea suomi. Siis tämmönen meirami, makea kuin meirami. Kari Salmelainen. Siis, onko meirami makea? No makea kuin meirami, semmoinen sanonta on ainakin. Okay. Tai sitten se voisi olla tietenkin, niin kuin, mikä se on makea? Suklaa. Ei se voi olla suklaa. Kakku, keksi. Makean perässä on Kari Salmelainen. Eihän tässä ole mitään järkeä. Tämä on aivan kryptinen kysymys, mutta mä sanon sitten sen kryptisen, mä sanon meirami, se on tarpeeksi kryptinen. On, joo, ja jos se on hyvä. Sellainen sanonta on, niin se on hyvä sana, joo, ja Marja. Nyt jo.
Niin. No siis mä mietin, että napakympin isä, niin mä en tiedä, miksi, miten ihmeessä olikin niin, että kymppitonni oli mielessä. Niin. Mutta siis Kari Salmelainen. Salmiakki, ei mun perässä. Makean perässä. Ja salmiakki ei ole ees makea. Se on sellainen vähän väkevä. Niin, kyllä. Eli olisiko se sitten tuosta etunimestä Kari? Niin. Tikkari? Ai. Onko se sun vasta? Joo. Okei, hyvä tikkari. Sitten. Joo. Miksi sä pyytit ikään? Ei voi sanoa mitään tässä nyt. Eikö kukaan tiennyt? Mä en voi sitä sanoa. Vaikea tää oli. Sen verran mä onks tää vaikea? Tää oli tosi vaikea. Syötä vaatelkaan. Niin. Mulla olisi pitänyt sanoa, että ahtaajamallia. Niin, aivan. No mutta hei, nyt jatketaan. Ja Olavi. Joo, kyllä mäkin repäsin ja otan jokerin, kun no tälle niin linjalle on nyt lähdetty. Niin jaaha. No tuota noin. Nyt minkäs ikäisiä nämä kanssakilpailijat on? Nyt mä luulen, että mä otan riskin ja luotan tämmöiseen sukupolvikokemukseen. Ja viittaan erääseen populaarikulttuurin ilmiöön. Nimittäin Don Huonot -yhtye, kuollut ja kuopattu -yhtye, lauloi tämmöisestä toimituksesta, jossa houkuteltiin esiin se mies, joka on, mutta joka en ole ollut. Hyvä vihje. Niin tämä väline on se, jolla se miehuus houkutellaan. Nyt mä luotan teihin. Te olette sitä sukupolvea, joka on elänyt tämän yhtyeen kulta-ajat. Nyt on vähän silmät ymmyrkäisenä siellä. Mutta joo, Marja taitaa olla sen näköinen, että tietää. No niin, Marja. No siis, ole hyvä. On ja en oo. Niin? Mä en tiedä tätä biisiä ollenkaan. Siis joku toimitus. Anteeksi, mä poistui tästä vähän listan enää. No? Joku toimitus, jonka avulla, jonka kautta miehisyys todistetaan. Niin? Voisin sanoa härkä. Voit sanoa ihan mitä haluat. Mä sanon härkä. Okei. Okay. Janne. Veti miettelijäksi. No joo, veti siis pyhä toimitus, joo, mutta tää on se väline. Sitä kysyttiin. Välinettä kysyttiin, että vastaus ei voi olla pyhä. Ja Don Huonen biisiä, niin siinä biisissä ollut väline nähtävästi. Muistatko sen biisin? No siis kyllä mä Don Huone, niin. Mulla on niiden CD-tkin himas, mutta siis mä en ollut ikinä, niinku, en ole sillä lailla, niinku, fanittanut, että niin, sä tietäisit kaikki niin ulkoa jo. En. Niin, välineet. Ja sitten mulle tuli mieleen jostain syystä, mä kyllä ton kohankin muistan, mä en muista yhtään, miten se melodia menee, mutta niinku ton jotenkin tuli tommonen, mulle tuli mieleen haarukka. Aha. Mutta miten se voi olla niinku väline, jolla viedään niinku neitsyys tai poikuus? Niinku haa, tietysti jos tällä ei. Ja sitten se on voi poika rukka, kun haa! Rukkeen. Joku tämmöinen, tiedätkö? Nyt otetaan radiot, kukaan ei nähnyt, mitä mä näytin. Ei, mutta ei se voi olla siis se joku väline. Mä sanon... Mä sanon, otas nyt joku väline, millä viedään. Mä sanon, mikä se voi olla? Se on... Sanottiinko siinä, mikä siinä vietiin? Ei, mutta mun mielestä siinä biisissä puhutaan niinku tällaisesta. Selvä, okei. Okay. Tällaisesta. Mä sanon silti, sehän on pyhä toimitus. Mä sanon pyhä. Okei, okay, selvä. Oho. Oli ihan äärettömän vaikea. Oliko äärettömän oli vaikea? Äärettömän oliko vaikea. Kryptinen? Oli myöskin sitäkin. Hyvä. Mutta katsotaan hyvä sitten, selvitellään tämä juttu. Selvitellään nämä jutut sitten. Jälkipuinti. Yes, ja Marja, ole hyvä. No niin, mä lisäsin vähän sanoja tuohon eiliseen. Kiitos. Onko sulla niinku sama vihje? mä tiedän, vastaus on mankeli. No mutta siis jos te ette nyt tiedä, niin sit mun täytyy ensi viikolla ehkä käyttää samaa. Joo, aivan. Joo. Tai se pykimäli. Tai sit sun täytyy oikeesti mennä sinne napakympin puolelle. Niin. Jos sieltä löytyy samahenkisiä ihmisiä enemmän. Sieltähän tulee nyt sitä napakymppiä tai samantyyppistä. Joo, no mä kokeilen ehkä sitä sit, jos tää ei lähde sujuu tämän paremmin. Okei. Okay. No, sana on tässä ja vihje kuuluu näin. Lämpöä tuottava, nuorelle nolo viestintäväline. Nuorelle nolo? Joo. Toista vielä. Lämpöä tuottava, nuorelle nolo viestintäväline. Okei. Okay. Onko sulla varmaan oikea sana siinä?
Oli vissiin, joo, okei, okay, selvä. Janne. Joskus mä näen, siis aikoinaankin jo mä näin niin sanan, ja sitten mä en niinku tajunnut, että voiko se olla se. Sä et tajunnut nytkään. Ja sitten mun isähän aina sanoi, että onko sun pakko näyttää, että sä et niinku tiedä, mutta kun oikeasti onhan joku muukin voi olla, joka ei tiedä. Niin. No, esimerkiksi siis, nyt tätäkään. No, ei, niin, no en mä, mulle siis lämpöä tuova väline. Mulle tuli mieleen takka, joo, patteri, lämpöä tuova väline, no ei nuotio väline, mutta tällaisia, että niin kuin, teekö se, joku lämpöpuhallin, ilmapumppu. Ja, mutta sitten nuorelle nolo. Mikä se oli? Nuorelle nolo. Mikä se oli? Anteeksi Marja. Nuorelle nolo. Viestintäväline. Viestintäväline. Nuorisot on nykyään somessa, niin viestii sosiaalisessa mediassa, niin se ei ole nolo. Sitten, että olisiko, ei kirjekä kai voi olla nolo, eikä kirjattua lämpöä. Miten nyt kirjat olisi? Tietysti se on lämmin viestikirjeessä, mutta ei siinä mitään nolo, jos nuori saa kirje. Mikä viestintäväline on nolo? No niin kuin, nuorethan ei halua näyttää toisilleen niin kuin tietyssä vaiheessa tunteita. Niin tunteiden no näyttäminenhän sillä, että jos toinen niin kuin menee punaiseksi, niin se viestii toiselle. Se on tietysti noloa. Ja sitten tietysti onhan nuoruudessa paljon sellaisia asioita, niin kuin nopeus on noloutu. Teilit viestii millään. Mikä niin perhana tämä? Siis tuo nuorelle nolo viestintäväline ja lämpöä tuova väline myös. Samaan aikaan. Eihän takkaan nuorelle nolo, ehkä siinä millään, mitään voi viestiä. Hei, mutta noillahan tietysti viestitään noilla savumerkeillä. Niin miten se on nuorelle nolo? Eikä takkaan väline, eikä tota... No sano nyt joku, kato, kun tässä on väline, joka tuo lämpöä. Mikro. Eihän se mitään lämpöä tuossa, vaan lämmitetään. Uuni, hella. Niin. No, siis välinekin on, tiedätkö, siis väline on niinku haarukka ja veitsi on ruokailuvälineitä. Niinku ne on väline. Niin, tää oli taas Marian, kato, tämmönen, joka on aika vaikeahko. Mutta no, hänhän helpotti tätä. No niin, hän lisäsi no, yhden sanan tähän. Varmaan no, sen sano nolon. Sano nyt äkkiä jotain. No mä sanon nyt sitten vaikka, että no, pipo. Aivan, joo. Nuoret nykyään käyttää, mutta aika paljon pipoja. Ne on sen verran niinku viisastunut, että pipoa pitää käyttää. No niin, Olavi, tiedätkö? No niin, siis lämpöä tuottava nuorelle nolo viestintäväline. Joo. No, mutta selvähän on se, että nuorelle kaikki muut viestintävälineet, Twitteriä lukuun ottamatta, ovat luultavasti noloja. Niin. Eli se niin kuin, tavallaan mahdollisuuksien kirjo on aika suuri. Eli toisaalta varmaan monen mielestä esimerkiksi sähköposti on ihan tosi nolo viestintäväline. Tai siis no, sit tosi nolo varmaan on tämmöinen telex, eli telefax. Tämmönen, se on varmaan tosi nolo. Sitten ihan tämmöiset perinteiset analogiset viestintävälineet, kuten kirje niin tai postikortti. Voisi olla tosi, vois olla tosi, tosi, tota, tosi noloa. Mutta sitten mä mietin, että mikäköhän se voisi myös, joku tämmöinen niin kuin sähkötys, mutta mikä näistä tuottaa lämpöä? Toisaalta kirjat tuottaa lämpöä sen saajalle. Aivan niin. Ja tota, mutta lämpöä tuo, kyllä se pitäisi olla jotenkin konkreettinen, joku tämmöinen niin kuin patteri, kamiina. Niin. Mutta ei kamiina ole mikään viestintäväline. Niin. Millä sä kamiinalla viestität, hakkaat sitä ja naapuri kuulee niin sitten, että niin kuin se olisi sieltä tämmöistä jotain merkkejä. Tämä on, niin kuin, tämä on kyllä vaikea. Tämä ei ole morse. Se komisaario morse. Sä yrität syötää. Sano, ei mitään, mä sekoitan varmaan. Sano jotain. Mä sanon sen kirje. Ei se ole. Ei mutta se ole se, mutta hyvä, että sanoo jotain. Pääasia. Voi. Oli aika vaikeaa. Nyt annetaan siellä kotoa puolessa miettimisaikaa. Tämä näyttää siltä, että mä menen sinne napakymppiin. Kyllä vahvasti. Sun pitää löytää itsekaltaista siis seuraa. Tässä oli sauna, sitten sauna. Kiuas. Aivan. Sillä se olisi ollut kiuas. Aivan. Niillä kivillä siellä. No, mutta Janne, nyt kerrotaan nämä kysymykset. Ja joo, no mun vihje oli tämmöinen, että makea syötävä, eli syötävä makeinen voisi nyt sanoa tällä, mutta silloin mä sanoin, että makea syötävä, jonka loppuosassa on napakympin isä. Loppuosassa? Toi meni mulla jotenkin. Niin, mutta kyllähän säkin olit siellä. Voi vitsi, nyt mä olisin Kari tiennyt, Saunilla, mikä no. Se olisi ollut tikkari. Niin, tässä olen oikein. Aivan, mutta no Marja vaan tiennyt siis oikein. Okay. Mä tiesin. Tiesikö? Niin.
Hyvä Maria! Maria! Mitä jos mä olisin tiennyt, niin olisiko sitten sun mennyt miinusta jonne? Mennyt. No kato, mä pelastin. Mä pelasin sun pussiin. Sä pelastit. Ja se oli Janne Jokeri, 2 tonnia. 2 tonnia tuli tästä mulle. Mut siis Janne, toimiiks meidän yhteys vaan toiseen suuntaan? Toimii selvästi. Siis tikkari on... Uusi virta välissä. Virta on väärään suuntaan, vaan yhteen suuntaan. Sullakin oli vähän semmoinen varovainen se vastaus, vai olitko ihan varma? No en ollut ihan varma. Joo. Aivan, mutta hei, ihan loistava. No nyt sit saadaan kuulla. Ai niin, siis tää. No kun Don Juanella on tämmönen biisi, että minkä nimi on Ruoskin minua. Ruoskin minusta esiin se mies, joka on, joka on, joka on, mutta joka en ole ollut. Pilkkaa minua, sylje kasvoilleni, opeta minut tottelemaan sinua, anna mun armoa anella. Ja sit ruoski kunnes en enää jaksa vastaan tapella. Eli se oli Ruoska. Nyt. Sen biisin nimi on Ruoskin minua, missä se on. Aivan. Ootte te syntynyt joskus, siis koska te olette 20-luvulla syntyneitä? Ei, tätä... no jos sä olisit sanonut, että nahka. Nahka Ruoska, soi. Jumalan nahka Ruoska. Soi. Ei, se sitä... ollut Heidi Vahon, Matti? Onko toi ihan tuntematon biisi teille? On. Ei, kyllä mä nyt muistan kuulleeni. Don Huonot. Aivan, kyllä. Niin. Kyllä, miten mä sotkin tämän pyhän toimitukseen? Se on Juise Leskinen, Don Huonot, sinä on ero. On. Totta, joo. Mutta mähän olen radiossa töissä musiikkipäivittäjänä. Mä erotan kyllä Juise Leskisen ulkonäöstä. Mutta Jannelle on tutun pitää Jumalan Ruoska, joka viittaa erääseen teatteriesitykseen. Kyllä, kyllä. Aha, okei, selvä. No se siitä. Mutta oikea vastaus oli siis Ruoska. Se oli vaikea. Mutta nyt tulee siis supervaikea. Siis kukaan ei tiennyt, Maria. Siis miten niin supervaikea? No ihan oikeasti, vaikka mä näin sen, niin mä en niinku tajua. Mikä se oli? Mikä Konkeli? Nuorille, siis. No siis lämpöä tuottava nuorelle noloviestintäväline. Halko. Halko. Niin, siis tommonen vanha kännykkä on halko. Aa, niin halko, siis iso, Nokian aina halko. Aina jotain tommosia ikivanhoja, siis halko. Loistavia. Niin, siis tätä, tää aivan. Niin sanottu Nokian 1611. Niin. Se on halko. Sä sanoa, että niin nuorelle, nuorelle nolo kännykkä. Mutta no siis viestintä väline, niin se vie, tiiäksi, kun lähinnä pitäisi soittaa viestintä virastoa, mikä on väline. Kuule vaikka mitä ja väline. Ja tiedätkö, kun mä lisäsin ton nuorelle vielä tohon, että mä helpottaisin, kun mä voisin miettiä, että onko tämä sit kuitenkin liian vaikea, kun voihan se olla se halko jollekin niin kuin retrotyypille ihan niin, ja siis nykyään varmaan niin. Mikä tahansa, vaikka kuinka pieni, semmoinen varmaan tulitikkuaskin kokoinen kännykkäkin on nykyään halko, koska kaikki on jotenkin mikrosirun kokoisia. Niin. Siis vittu, mikä halko mulla on. Mikä halko. Joo, halolla päähän. Ei vitsi. Kun Siirillä on noin paljon pienempi kännykkä. Mä näin sen. Mutta Penahan sai halosta aikoinaan. No joo, Penahan sai halosta. Onko toi joku sananmuunnos? Ei. Hanna sai penusta. Joo, tai sinne päin joo. Sorvankylästä terveisiä. Niin. No siis mä lähden nyt sitten sinne napakymppiin. Ja se on ehkä parempi. Sulla on hyviä kysymyksiä. Hei, ei mullakaan nyt kovin hyvin mennyt täältä. Älynystyrät liikkeelle. Janne on voittanut. Hei, annetaan pienet. Kataja. Kiitos. Näin, vappujen jälkeen joo. Suu on siman. Haluan pitää puheen, kiittää kanssakilpailijoita ja juontajaa tästä ihanasta viikosta. Yes, kiitoksia. Loistavia kysymyksiä ja hyviä vastauksia. Siis kiitos teille kaikille ja mukavaa päivän jatkoa, torstaipäivän jatkoa kaikille. Ja kiitos Olavi, että myös lauloit täällä, pidit pikkasen meille. Kiitos. Välimusaa tässä sitten. Yes, heippa kaikille, moi. Moi moi. Moi. Olipa kyllä haastavat. Joo, se halko. Vaikka näin sen jälkeen, mulle ei tullut mieleen. Ei, olisi sanonut vaikka, että vanha-aikainen kännykkä.